vasen aukee. 100, oikee eri. 101, vasen eri. 5, oikee helppo pitkä. Lopussa nyppy vasen eri. 5, oikee täys. 6, oikee eri älä. 5, vasen eri aukee. 201, vasen K. 3, nyppy täys. 3, nyppy vasen eri ja oikee eri. 100, nyppy ja vasen eri. 8, nyppy oikee eri. 5, vasen eri. 2, oikee K sumppuun. 101, oikee helppo, lopussa yli. 151, vasen eri pitkä ja oikee helppo pitkä aukee. Ja oikee helppo pitkä aukee. 201, oikee täys. 120, nyppy oikee täys. 8, vasen K. 5, Vasen K, on taas. Joo, 5, nyppy pitkä keskeltä täys. 3, oikee helppo ja vasen helppo. 5, oikee helppo. 8, nyppy vasen helppo. 5, nyppy keskeltä täys. 7, vasen eri pirun pitkä. Tulee nyt. Vasen eri pirun pitkä. Joo. 7, lyhyt oikee. 81, oikee eri ylös älä, pirun pitkä. 2, vasen helppo, jatkuu, vasen eri ja nyppy oikee eri. Ja nyppy oikee eri. 3, vasen lopussa, nyppy vasen eri. 101, oikee nopea. 5, lyhyt oikee. 6, nyppy ja vasen helppo pitkä. 2, lyhyt oikee. 101, nyppy oikee helppo. 7, nyppy oikee eri. 5, vasen täys. 5, oikee K älä. 3, vasen eri ylös. 7, nyppy vasen helppo, jatkuu vasen eri. 3, oikee aukee. 5, nyppy oikee täys. 120, oikee eri pitkä aukee. Oikee eri pitkä aukee. 8, vasen täys. 8, nyppy ja vasen eri kiloa lopussa. 7, oikee eri. 5, vasen täys. 3, oikee täys, lopussa yli. 7, oikee täys, jatkaa oikee täys alas, jarru, jatkaa, risteys oikee asfaltti. 7, vasen helppo. 100, vasen helppo. 5, oikee täys alas. 250, oikee täys. 7,
7, oikee eri. 5, vasen täys, jatkuu, nyppy vasen eri. 5, oikee helppo, jatkuu, oikee helppo aukee. 150, nyppy keskeltä täys. 5, vasen eri alas pitkä. 3, nyppy keskeltä täys. 3, nyppy keskeltä täys. 2, vasen K. 5, oikee eri alas pitkä. Lopussa kiroa. Lopussa kiroa. 100. Vasen eri ylös. 100. Vasen K heittää. Vasen K heittää. 5. Oikee K aukee. 7. Nyppy vasen K. 5. Oikee täys. 3. Nyppy vasen täys. 120. Sikaani. Jaru 30. Nyppy oikee eri. Sikaani alkaa. Alu alkaa. 30. Joo. Jatkuu oikee helppo. 7. Nyppy keskeltä täys. 7. Vasen täys. 100. Oikee eri. 100. Vasen helppo. Kivi sisällä. Lopussa yli. Vasen helppo. Kivi sisällä. Lopussa yli. 8. Vasen K. 101. Oikee eri pitkä. Oikee eri pitkä. 3. Nyppy vasen helppo. Usko. 120. Nyppy ja vasen helppo. Lopussa yli. 5. Oikee helppo. 300. Vasen eri ja oikee eri. 8. Vasen eri. 5. Oikee täys. 100. Oikee helppo ylös ja vasen helppo aukee. Ja vasen helppo aukee. 100. Oikee eri. 7. Nyppy oikee helppo. 6. Nyppy vasen eri. 101. Oikee helppo. 8. Nyppy vasen täys. Usko. Nyppy vasen täys. Usko. 100. Nyppy ja oikee eri. 5. Vasen eri pitkä aukee. Vasen eri pitkä aukee. 100. Oikee ja risteys vasen etuviisto alas. 5. Vasen eri. 3. Oikee helppo. 5. Nyppy vasen helppo. 8. Jarru huomio vasen nopee alas. Älä. 3. Oikee K. 2. Vasen eri ja oikee K ja vasen eri. 81. Oikee eri. 2. Vasen eri ylös. 2. Nyppy keskeltä täys. 8. Oikee eri pitkä. Jatkuu oikee helppo ja vasen helppo. Jatkuu oikee helppo ja vasen helppo. 100. Vasen nopee. 5. Oikee helppo alas. 121. Nyppy ja vasen eri.
ja oikee helppo. 5. 5, vasen eri ja oikee K. 150, häilyvä nyppy keskeltä täys. Häilyvä nyppy keskeltä täys. 8, vasen eri. 201. Nyppy keskeltä täys. 5, nyppy oikee eri. 150, nyppy keskeltä täys. 200, nyppy keskeltä täys. 7, oikee helppo. 100, vasen eri. 150, oikee helppo. 121, lyhyt oikee. 3, vasen K aukee. Joo, nyt tulee. Joo. 120, lyhyt vasen. 5. Oikee K. Oikee K. Joo. 100. Nyppy oikee täys. 100. Nyppy oikee täys. 100. Nyppy oikee eri. 5. Vasen K alas. 3. Nyppy keskeltä ja oikee nopea. 3. Lyhyt vasen. 120. Nyppy ja vasen eri ylös. 6. Nyppy oikee laita täys ja oikee täys alas. 121. Vasen helppo. 5. Oikee eri. 120. Nyppy ja oikee eri suppuun ja vasen täys. 150. Oikee helppo. 150. Nyppy keskeltä. 5. Oikee eri ja vasen täys. 8. Vasen eri ylös. Jatkuu vasen eri. Jatkuu vasen eri. 121. Oikee K. 5. Vasen eri. 3. Nyppy keskeltä täys. 8. Risteys oikee etuviisto. 200. Oikee täys. 8. Nyppy ja vasen eri. 5. Nyppy oikee eri. Jatkuu. Nyppy oikee helppo ja silta. Sikaani 30 kmh. 30. Vittu. 8. Vasen täys ja oikee täys. 100. Nyppy ja vasen helppo. 100. Oikee täys. 100. Oikee täys. 151. Nyppy keskeltä täys. 5. Vasen eri. 5. Nyppy keskeltä ja oikee helppo ja vasen täys alas. 8. Lyhyt oikee. 5. Vasen täys. 2. Oikee täys. 8. Oikee täys. 100. Oikee täys. 151.
Nyppy keskeltä täys. 400. Oikee täys. 8. Lyhyt oikee ja risteys vasen 90. 250. Nyppy keskeltä täys. 400. Nyppy ja vasen helppo. Eli nyppy ja vasen helppo. 150. Oikee eri. Lopussa nyppy ja vasen go. 5. Nyppy keskeltä täys. Nyppy keskeltä täys. 350. Nyppy keskeltä täys. Sido. Eli nyppy keskeltä täys. Sido. 5. Oikee täys. 5. Nyppy keskeltä täys. 5. Vasen eri. 121. Oikee helppo ylös. 5. Nyppy ja vasen eri. 3. Oikee eri. 8. Vasen helppo. Lopussa nyppy vasen täys. Lopussa nyppy vasen täys. 5. Nyppy keskeltä täys. 100. Nyppy keskeltä täys. 120. Oikee eri. 8. Oikee eri. 100. Nyppy ja vasen eri pitkä. Kivi sisällä. Vasen eri pitkä. Kivi sisällä. 5. Nyppy ja vasen eri pirun pitkä. Oli vasen eri pirun pitkä. 100. Oikee helppo. 100. Oikee eri. 5. Nyppy vasen helppo. Nyt tulee savu jos... Joo, nyppy vasen helppo. 200. Onko pitkä maali? Ei oo enää. Nyppy keskeltä täys. Pari kilsaa. 120. Nyppy ja oikee eri ylös. Nyppy ja oikee eri ylös. 5. Nyppy keskeltä täys. 200. Nyppy vasen täys. Nyppy vasen täys. 5. Nyppy keskeltä täys. 6. Oikee täys. 5. Vasen eri aukee. 151. Nyppy oikee täys. 5. Lyhyt oikee. 5. Lyhyt oikee. 120. Nyppy täys. 120. Nyppy vasen täys. 200. Nyppy täys. 100. Nyppy täys. 5. Oikee eri ja vasen aukee. Vasen koo aukee. Maali. Ja 5. Vasen täys.